Tervetuloa Savonlinnan seurakunnan rippikouluilmoittautumiskaavakkeen esittelyyn. Tässä esittelyvideossa käyn lävitse sen, kuinka ilmoittautuminen tapahtuu ja kuinka kaverikoodi toimii. Jos haluat kaverin kanssa samalle leirille, tässä näet syötä kaverikoodikentän. Siihen kentään tulee kaverin kaverikoodi. Mutta te ette voi ilmoittautua yhtä aikaan, koska kaverikoodin saa vasta sen jälkeen, kun on ilmoittautunut. Joten käydäänpä läpi, miten ilmoittaudutaan ensin. Kaverin kanssa sopikaa, mitkä ryhmät teille sopivat. Eli katsokaa kalenterejanne, jutelkaa vanhempienne kanssa, mitkä ajattelit tulevat käymään kesällä 2016 tai talvella 2016. Mille kaikille leireille pystytte menemään. Tähdellä merkityt kentät ovat pakollisia, kuten täälläkin lukee. Samalla tavalla me pyydetään tai vaaditaan, että 5 kenttää täältä ryhmätoivekenttiä täytetään. Eli 5 ryhmätoivetta vähintään pitää antaa. Tämä sen takia, koska teitä rippikoululaisia on yli 350 Savonlinnan seurakunnan alueella, ja jos kaikki haluavat samalle leirille, niin meidän on ihan turha tällaista ilmoittautumiskaavaketta järjestää silloin, koska sitten me jouduttaisiin joka tapauksessa soittelemaan kaikki teidät läpi, että no kävisikö nyt kuitenkin joku toinen leiri. Sen takia 5 ryhmätoivetta, että varmasti päästään ensimmäisellä ilmoittautumiskierroksella sellaisille leireille ja rippikouluille, mihin mahdutte. Kaverin kanssa selvittäkää 5 leiriä. Samalla numerojärjestys on myös toivejärjestys. Eli se, mikä sopii parhaiten, on numero 1. Ja se, joka sopii huonoiten, on numero 8. Mieluusti täyttäkää kaikki 8 ryhmätoivetta. Mutta jos ei ole kuin 5, niin täyttäkää vain 5, jotka sopii. Tästä kentästä löydät vielä tarkennukset, milloin leirit pidetään ja milloin niiden konfirmaatiot ovat. Samoin sieltä löytyy iltarippikoulun aika. Kun olette syöttäneet ryhmätoiveen, sen jälkeen kysytään teidän omia tietojanne. Etunimikohtaan etunimi. Tänne tulee kutsumanimi tähän kenttään. Toiseen kenttään tulee kaikki etunimet. Sukunimi ja niin edespäin. Kaikki tähdellä merkityt kentät täytyy täyttää. Seuraavaksi vaikea kysymys on, olen kirjoilla Savonlinnan seurakunnassa. Tässä kysytään sitä, että kuulutko Savonlinnan kirkkoon. Jos asut Savonlinnan alueella ja kuulut seurakuntaan, vastaus on kyllä. Mikäli asut jonkun muun kunnan alueella tai seurakunnan alueella, vastaus on ei. Eli jos asut Kerimäki, Punkaharju, Enonkoski, Savonranta, Savonlinna, niin vastaus on kyllä, jos kuulut seurakuntaan. Ja vastaus on ei, jos asut jossain muualla tai et kuulu seurakuntaan. Seuraava kysymys täytyy täyttää siinä vaiheessa, jos vastaa ensimmäiseen kysymykseen ei. Jos olet kirkon jäsen, vastaa kyllä, ja kirjoita sinne, mihin olet menossa, tai missä asut. Jos asut esimerkiksi Puumalassa, Sulkavalla, Juvalla tai jossain muualla, niin kirjoita tähän kenttään seurakuntasi nimi. Jos et kuulu kirkkoon, laita rastiruutuun ei. Tähän kenttään kirjoita mahdolliset lomat, mahdolliset työt sekä muut asiat, joita pitää ottaa huomioon leirille lähtiessä. Esimerkiksi jos on joku, kenen kanssa et missään nimessä halua leirille, kirjoita se tähän kenttään.
Sähköpostikenttä. Täytä se, mikäli käytät sähköpostiasi ja luet sitä. Muussa tapauksessa voit jättää sen täyttämättä. Sitten siirrytään seuraavaan kenttään. Huoltajan ja huoltajien tiedot. Ensimmäinen huoltaja on se, kenen luona asut aina. Pääsääntöisesti kenen otetaan yhteys, mikäli tulee ongelmatilanteita tai kenen kanssa täytyy sopia. Huoltajalle erittäin tärkeä kenttä on sähköpostiosoitekenttä. Mikäli huoltajallasi on sähköpostiosoite, täytä se tähän. Ilmoittautumistiedot välittyvät tähän tässä annettuun sähköpostiosoitteeseen. Eli se, että olet ilmoittautunut rippileirille, siitä lähtee vielä tosite huoltajalle, että hän sitten tietää, että olet ilmoittautunut rippikouluun. Siinä tapauksessa, jos huoltajalla ei ole sähköpostiosoitetta, silloin laittakaa tieto ilmoittautumisesta paperin muodossa, eli tulosta tämä ilmoittautumislomake ja palauta se huoltajan allekirjoittamana Savonlinnan seurakunnan nuorisotoimistoon osoitteeseen Kirkkokatu 17 57100 Savonlinna. Lopuksi paina lähetä. Sivu ilmoittaa, että ilmoittautuminen on vastaanotettu. Siihen voi painaa OK. Tästä näet vielä tietosi, mitä olet syöttänyt. Sekä samalla myös huoltajalle on lähtenyt sähköposti ilmoittautumisesta tähän annettuun sähköpostiosoitteeseen. Tästä saat vielä tulostettua sivun tästä painikkeesta. Kaverikoodi löytyy täältä alhaalta. Sitä tarvitset siihen, kun kaverisi alkaa ilmoittautumaan. Anna koodi kaverille. Se on numerokoodi, joka toimii vain ja ainoastaan kerran. Kun kaveri alkaa ilmoittautumaan, hän syöttää kaverikoodin. Sen jälkeen paina hae. Yhdessä sopimanne leiri tärkeysjärjestys ilmestyy tänne ryhmätoivelistaan. Siinä, että teillä on samat ryhmätoiveet, mahdollistaa sen, että te voitte päästä samaan rippikouluun. Jos tässä vaiheessa aletaan vielä vaihtamaan niitä, muuttamaan eri ryhmätoiveiksi numerojärjestyksiä, niin sitten emme vastaa siitä, että ette välttämättä pääse samalle leirille. Samalla kaverikoodi näkyy myös meidän päässä sillä tavalla, että siinä näkyy aina ilmoittautujan ja ilmoittautuneen kohdalla se kaverikoodinumero. Niillä pystymme seuraamaan sitä, että ilmoittautuneet kaverit pääsevät samalle leirille. Sitten ilmoittautuminen tapahtuu samalla tavalla kuin aikaisemmin.
mutta uutta kaverikoodia ei enää tule. Eli kun kaverikoodia on käytetty, et saa enää toista kaverikoodia, niin ei pysty ketjuttamaan. Meillä vain yhden kaverin kanssa pääset varmasti samalle leirille. Se on luvattu. Tai useampia kavereita ei ole mahdollista saada samalle leirille. Iltarippikouluun, jos ilmoittaudutte, niin silloin varmasti pääsette kaverin kanssa, koska sinne otetaan vastaan kaikki ilmoittautuneet. Mikäli on kysyttävää rippikoulun ilmoittautumisesta, ota yhteyttä Jukka Peltolaan. Yhteystiedot löytyvät täältä seurakunnan nettisivuilta tai savonlinnaseurakunta.fi kautta yhteystiedot osoitteesta. Eli Jukka Peltola tai nuorisotoimisto, saat tietoja lisää ilmoittautumisesta. Toivotan oikein hyvää rippikoulun alkua. Tervetuloa rippikouluun kanssamme.